Työeläkelakien näkökulmasta työvoima jakaantuu työntekijöihin ja yrittäjiin. Raja ei aina ole ihan itsestään selvä. Olet yrittäjä, jos työskentelet muussa kuin työ- tai virkasuhteessa. Työ- tai virkasuhteen tunnusmerkiksi katsotaan se, että työskentelet toisen lukuun sopimuksen perusteella vastiketta vastaan ja tämän toisen henkilön valvonnan ja johdon alaisena. Myös kevyt yrittäjä on yrittäjä, jos työskentely ei tapahdu työ- tai virkasuhteessa. Normaalisti laskutuspalveluyrityksen kautta tehty työ tehdään yrittäjänä ja silloin kuuluu ottaa YEL-vakuutus.